Tosiaan. Se on 5:08, 2 minuuttia, niin lähdetään aloittaa minipandalla. Kello vaihtuu ihan kohta. Ja sieltä. Sitten lähtee minipanda. Ekat pommit kävin ampumassa tässä. Mä ilmapommivertailua tein, se tulee itse asiassa ihan tässä kohtaa jo julkiseksi. Mä julkaisin sen äkkiä tossa. Mutta mitäs sitä ottais seuraavaksi? Mä ajattelin, että jos ottais vähän keppiraketteja tosta muutamat mukaan. Ja jos niille lähtis. Mä otan sitä varmaan muutamat tota mukaan. Sieltä paukkuukin ja siellä menee. Tosiaan otin päätellä ottaa ton Baying Shellin. Sitten tosta muutamat viikingit, pieni ja yksi isompi. Ja sitten muutamat tota Stern Flokkenit. Minisaluten pisteessä menee. Joo, testataan sitä. Otetaan siitä sitten vaikka Baying Shelli. Eiköhän niitä mennä. Joo. Ai ai. Aika leimiksi jäi. Noni. Mä sanoisin, että toike oli paljon näyttävämpi kuin toi Baying Shelli. Varmaan Blue. Jep, Blue. Stern Flokkeni. Ai ai, kun valuu pitkään. Ei näkynyt videolla, mutta sininen tommonen. Pistetään siitä vaikka toi punainen Stern Flokkeni seuraavaksi. Noniin. No ne ihan valu pitkään. Pistetään tosta sitten toi viikingi. 30 grammanen varmaan. Oi oi oi, tymähti hyvin. Sitten löytyy vielä Chenan mini salute. Oottakaa, mä tuen sitä vielä vähän. Siitä sitten minisaluta menemään. Siitähän lähti hyvät äänet. Taas ehkä pikku breikki tähän väliin.
katsotaan sitten, että minkälaista settiä saadaan seuraavaksi aikaiseksi. Siellä tietenkin byrokratia pipo päässä. Hain tällaisen Skyrunneri. Pistetään se tosta menee. Se tosta menee, niin tota. Oi, oi. Se losahti ihan hyvin. No niin, nyt lähtee taas tähän pieni setti. Mä otin tosta loput vikingit. Sitten muutamat big boomit. Vähän suihkua. Veriurheilupata ja extravaganza ja vähän ohjuspatteria ja niin näitä SP:n tundereita kaksi tossa ja vähän tulenjohtajia ja otetaan tosta nyt 5000 aata. Älä näitä sitten ampuun. Minivolkaan. Pistetään tästä vähän viikingejä, niin autetaan näistä vähän pienemmistä. Jotenkin toivotaan, että tää tuuli ei hirveesti vaikuta. Sitten tosiaan lähtee extravaganza.